No, vatsaelinkirurgia on semmoinen hyvin vatsan alueen elimiin erikoistunut kirurgian erikoisala. Eli meidän niin sanottua työsarkaamme on mahalaukku, ruokatorvi ja koko mahasuolikanava, haimaperna ja niin edespäin. Eli hyvin laaja kenttä aluetta, jossa kirurgisesti toimiminen on joskus varsin haasteellista. Mä olen itse henkilökohtaisesti ollut aina kiinnostunut haiman alueen sairauksista, äkillisestä haimatulehduksesta ja siihen liittyvistä asioista. Ja viime vuosina oma tutkimusryhmänikin tutkimustoiminta on keskittynyt myöskin haimasyöpään. No, haimasyöpä on nimenomaan hyvin ajankohtainen asia, koska sen määrä on lisääntymässä. Se on varsin vaikeahoitoinen ja aikaisemmin lähes toivoton hoidettava, mutta nyt viime vuosina meidän leikkaustulokset on merkittävästi parantuneet. Eli voidaan sanoa jo nykyään, että tämän sairauden leikkaushoito kannattaa ehdottomasti. Tämän lisäksi haiman alueen tulehdussairaudet on sellaiset, jotka ovat lähes kansantaudinomaisia Suomessa ja sen takia niiden tutkimus ja hoidon kehittäminen ovat myöskin hyvin tärkeitä. Meillä on nimenomaan nyt viimeisen puolen, sanotaan 20 vuoden aikana, meidän tekniikat on kehittynyt huomattavasti niin sanottuun mini-invasiiviseen, eli tämmöiseen pienempään kirurgiaan. Siinä suhteessa me tehdään tähystimellä paljon toimenpiteitä. Ja tähän liittyen yksi semmoinen meidän oikein Suomen kansallinen ongelma on ylipainoisuus ja lihavuus, ja siihen on nyt kehitetty hyvin käyttökelpoiset laihdutusleikkausmenetelmät, joita näillä tähystintekniikoilla käytetään.